Morjesta ihmiset, se on Eepe täältä ja Leaderi Squadilta. Nyt on storytimen aika, samalla kun pelaan Läsäri Lojalia. Elikkäs kun viime viikolla meillä oli kisa ja meillä oli vähän semmonen kisa, että meikä hävisi sen ja no aivan sama. Ja mä hävisin sen, joten kiitos storytime oli tässä ja nyt aletaan pelaamaan. Mitäs mulla on täällä? Mulla on tämmönen dekki, ennen tässä oli koleemi, mutta mä en jaksa yrittää nykyään. Niin. No koitetaanpa pelata tällä dekillä, koita saada tuo ground chesti avattua. Jos me se saadaan, niin olisi kaikille mukava hyvä juttu, eikö niin lapset? No niin, aloitetaan nuorisoseikalla, eli Lumberjack, Skeleton Army. Hän pistää todella huonon muovin tuohon. En tiedä, Lumberjack on käytännössä todella hyvä. Mulla on vähän pätkii tämä netin seurauksesta, mutta ei se mua haittaa, kuulkaas ihmiset. Halleluja. Nyt koitetaan saada semmonen pikku pushi, että Fire-Spiritit ja Glideri. Jos tästä jotain tulisi, niin sehän olisi käytännöllisen hyvä. Ja oho, no niin nyt pätkii hieman, mutta perus pushi tässä on niin laittaa Hogliderin keskelle Skeleton Army. Siis Hoglide. Nyt puhutaan ihan väärin ajatuksiin, mutta niin kuin mä sanoin, että storytime liittyy just tähän, että mä en osaa vaan, tää on niin vaikeeta tää. No ei oo hirveen vaikeeta Frostsenbergissa, mutta joo. Kuitenkin koitan jotenkin säätää tätä peliä. Harmittaa vähän, koska nyt ei oo tullut voittoja ja pitää saada tuo groundchesti avattua, niin näin. Mua vähän itkettää ittiäkin. Niin. Jos se jossain vaiheessa saatais avattua vielä. Eläpä ammu sitä. Käytännöllisen hieno asia oli tuo, että nythän joutuu käyttää, älä sitten käytä arveita. Todella huono muuvi oli tuo, mutta kun mä en ala käyttää mun Fire-Spiritia ja pistetään niitä sitten, kun se laittaa, sielläkin on tuo, no. Miten tämä nyt sanois? Tää oli vähän huono muuvi multa taas. Zap. Sen tuo kuolee tuo, mutta niinku. Saat yhden hitin, come on, ei. No nyt käytetään Fire-Spiritia. Ei. Yes. Osu niin. Joo, eli meillä on tässä tämmönen Make on tässä vieressä. Sano Make hei. Hei. Hyvä, Make on tässä vieressä, niin kohta jotakin saa säädettyä tässä. Elikkäs tästä taisi tulla voitto, kuulkaas, ellei sillä Hoglideria, se sieltä löytyykin heti. Ja hänen Hoglideria ei vaan käytännössä se vaikeasti pääse sinne tornille. Good game, olisin voittanut muutenkin, siellä olisi ollut, kato, tämä näin. Toinen torni siellä avoinna. Golden testi, ei mikään hirvittävän jäätävä juttu, mutta kuitenkin hieno juttu. Pitäisikö kerran muu?